Marttyyrien ääni on vainottua seurakuntaa palveleva yhdistys. Tervetuloa Marttyyrien ääni podcastiin mukaan. Kevät on jo pitkällä ja nyt ollaankin pumpattu jo tänne neljänteen kuuhun eli huhtikuuhun ja, ja elämme äärettömän mielenkiintoisia ja erikoisia aikoja, kuten me kaikki hyvin tiedämme. Viime kuussa useat valtiot maailmassa on julistanut tällaisia hätälakeja ja myöskin tämmöisiä poikkeusoloja, joiden kautta sitten me kansalaiset elämme hyvin erikoisissa tilanteissa ja myöskin voimakkaiden rajoitteiden keskellä, jotka tietenkin on aivan aiheellisia ja kiitetään tietenkin Jumalaa viisaasta valtiovallasta, jotka on tehnyt hyviä päätöksiä myöskin ja rukoillaan tietenkin, että he saisi tehdä oikeita päätöksiä jatkossakin. Eli tällaisten tilanteiden keskellä me olemme ja vanhempi väki ennen kaikkea joutuu nyt hyvin paljon pysyttelemään kotona niin kuin me ollaan kuultu ja se on varmasti erittäin raskasta. Ja mekin halutaan täältä Marttyyrien äänen puolelta olla siunaamassa suomalaisia vanhempia ihmisiä, jotka joutuu paljon kotona nyt viettämään aikaa. Totta kai monet muutkin, mutta mutta ennen kaikkea heihin se koskee. Ja Herra antakoon armoa ja rohkeutta ja, ja semmoista sietokykyä näinä aikoina. Itselle on tullut mieleen juuri se yksinkertainen totuus, että tällaisina aikoina kun me eletään, niin tietenkin jo itsestään selvää se, että nämä ajat on niin ääripoikkeukselliset, että täytyy mennä kyllä paljon ajassa taaksepäin, kun viimeksi on ihmiskunta kokenut jotain vastaavaa näin ikään kuin ylikansallisella tavalla siinä mielessä, että kun tämmöinen rutto tai virus tai joku epidemia, nehän ei katso valtioon eikä mihinkään etniseen ryhmään, vaan ne menevät sinne, minne pääsevät, niin tällaista aikakautta ei ole kyllä ollut maailman historiassa pitkiin aikoihin. Ja täytyy myöntää rehellisesti, että eletään aikaa, joka on todella merkittävä maailman historiassa. On itse paljon juuri tätä asiaa pohtinut ja on hyvä muistuttaa niin itseä kuin meitä kaikkia, että näinä aikoina kysytään myös todellista uskoa Jeesuksen seuraajina. Totta kai me ymmärretään, että, että me ei saada liioitella tätä tilannetta myöskään. Meillä on tosi hyvä terveydenhuolto ja meillä on paljon asioita hyvin, Varsinkin suomalaisina, mutta joka tapauksessa tämä aika vaatii uskoa. Ei silloin vaadita uskoa, kun kaikki menee hyvin, kun linnut laulaa ja laineet liplattaa, vaan, vaan silloin vaaditaan nimenomaan uskoa ja turvautumista Herraan, kun on vaikeaa. Ja toisaalta uskon, että tämä kaikki, koitukoon tämäkin Jumalan valtakunnan menestykseksi, tavalla tai toisella, herättäköön tämä ihmisiä ajattelemaan ikuisuusasioita, ja muistuttakoon tämä meitä uskovia tämän vainotun seurakunnan tiimoilta, että on ihmisiä, jotka eivät elä pelkästään koronan takia, vaan monien monien muiden erittäin haastavien tilanteiden takia sellaista elämää, että hekin joutuu miettimään, että milloin he lähtee kodistansa ulos ja he joutuu miettimään, kenen kanssa on, kenen kanssa on tekemisissä, joten on hyvä nähdä tämäkin puoli tässä haastavassa tilanteessa. Uutisointeja ympäri maailmaa. Nyt on siellä kotona varmaan enemmän aikaa muistaa rukouksin näitä asioita ja siksi me näitä ehdottomasti taas halutaan tässä jakaa. Tuho polttoja ja väkivaltaa Etiopiassa. Tässä on lähteenä VOM Canada, eli Kanada eli Kanadan marttyyrien äänitoimisto. Ja tässä kerrotaan näin maaliskuun 13. päivä on tullut tämmöinen uutisointi. Pohjoisessa Etiopiassa Jerun kaupungissa sijaitseva kirkko poltettiin maan tasalle. Iskun aikana kristittyjä pahoinpideltiin pahoin ja häädettiin kodeistaan toisten kyläläisten toimesta. Teosta vastuussa on Etiopian ortodoksi kirkko. Ja tämä on nyt tosi mielenkiintoinen tämä, tämä uutinen. Vaikka yleisesti näyttäisi olevan epätavallista, että kristityt kohtaavat vastustusta toisilta, jotka kutsuvat itseään kristityiksi, niin sitä se ei kuitenkaan ole Etiopiassa, Maan pääuskontoja ovat islam, joka vaikuttaa maan eteläosassa, sekä perinteinen ortodoksisuus, joka vaikuttaa pohjoisessa. Ne, jotka eivät kuulu kumpaankaan uskon ryhmän kohtaavat voimakasta vastustusta naapureiden sekä perheenjäsenten taholta ja heidät nähdään luopioina. Kristittyjä, jotka eivät ole ortodoksikirkon jäseniä, pidetään kakkosluokan kansalaisia, Kansalaisina eikä heidän katsota olevan kelvollisia saamaan niitä etuuksia, jotka ovat saatavilla maan kahden valtauskonnon jäsenille. Valtio tarjoaa ilmaisia maa-alueita moskeijoiden ja ortodoksi kirkkojen rakentavista varten sekä hautausmaita. Näitä etuuksia ei kuitenkaan ole tarjolla kenellekään näiden kahden ryhmän ulkopuolella olevalle. Tämä on tosi yllättävä, yllättävä uutinen, mikäli... Oot perehtynyt Etiopian tilanteeseen enemmän, niin oot saattanut kuulla tästä aikaisemmin, mutta myönnän kyllä, että itselle tämä tuli yllättävänä uutisena. Ja tietenkin halutaan rukoilla tämän tilanteen puolesta, että Jumala antaisi rauhan tällaisten asioiden välille. Ja, ja todellinen Kristuksen evankelimi saavuttaisi sydämet kirkkokunta rajojen yli Etiopiassa niin, että sielläkin saisi olla rauha. Ja ei olisi tällaisia yhteenottoja, joten aika, aika yllättävä uutinen. Sen jälkeen meillä on utinen 16 vuoden vankeudesta vapauteen. Tämä on 26 päivä tullut tätä kuuta. Ja tässä uutisoidaan näin. Vuoden 2020. helmikuun lopulla vietnamilainen kristitty Y. Gun Kuul vapautettiin vankilasta 16 vuoden koettelemusten jälkeen ilmeisen heikossa kunnossa. Yyn Gyn vangittiin, koska hän puhui oman yhteisönsä Montagnard-vähemmistön kristillisen vapauden puolesta sekä vastusti viranomaisia, jotka sulkivat ryhmän kirkon. Minulla on munuaisten vajaa toiminta, korkea verenpaine sekä olen kärsinyt suolistoveren vuodosta, Ny kertoi 5. päivä maaliskuuta. Nygynin fyysinen kunto heikkeni, koska vartijat pahoinpitelivät häntä muun muassa potkimalla häntä toistuvasti vatsan alueelle. Voin syödä vain kulhollisen riisiä päivässä, koska minulla on vatsaongelmia, joiden takia minulla on vaikeuksia hengittää. Jalkani ovat turvoksissa ja minun on hankala liikkua, hän selitti. gynin poissa ollessa hänen perheensä menetti kotinsa ja maansa. Perhe saattoi vierailla hänen luonaan vankilassa vain neljä kertaa 16 vuoden aikana, koska heillä oli välimatkaa lähes tuhat kilometriä Dag Lokin provinssista Ngenhean provinssiin, jossa Ngyn oli vangittuna. 18 vuoden vankeustuomio 20. päivä huhtikuuta vuonna 2004 langetettiin, koska Nguyen nosti esille viranomaisten Montagnardeihin kohdistaman syrjinnän. Monet yhteisön kristityt ovat lähteneet naapurimaihin Kambodsaan ja Thaimaahan paetakseen Vietnamin valtion vainoa. Vuoden 2011 raportin mukaan yli 350 Montagnardin kristittyön vangittu vuodesta 2001 lähtien. Vuonna 2019 United States Commission on International Religious Freedom raportoi lukuisista tapauksista, joissa paikalliset viranomaiset ovat pakottaneet vietnamilaisia kristittyjä kieltämään uskonsa joskus karkoituksen tai väkivallan uhalla. On arvioitu, että noin 10 000 montagnardilaista on vailla kansalaisuutta, koska viranomaiset eivät suostu laatimaan henkilöllisyystodistuksia, perheen rekisteröintejä tai syntymätodistuksia yhteisölle, joka ei suostu kieltämään Kristusta. Tämä on kyllä aika, aika hurjaa kohtelua kyllä Vietnamin valtion taholta täytyy, täytyy myöntää, koska on mielenkiintoista, että uskonnon takia ei suostuta antamaan edes tai laatimaan edes henkilöllisyyspapereita, ja voidaan sitten vaan arvailla, että millaisessa oikeudellisessa asemassa tällaiset henkilöt on, kun ei edes papereita, mitä viranomaisille esittää, joten virallisten asioiden hoitaminen on varmasti todella haastavaa. Viranomaiset vaikeuttamassa työn saantia. Meillä on tullut 24. päivä maaliskuuta tämmöinen uutisointi. Kristitty Ruan Haonan pidätettiin vuonna 2017 uskonsa tähden. Vapautensa jälkeen hän on kohdannut jatkuvaa vainoa. Viranomaiset ovat toistuvasti painostaneet hänen työnantajiaan purkamaan työsopimukset, jättäen hänet jatkuvasti ilman töitä. Minulla on ollut vaikeuksia löytää töitä siitä saakka, kun seurakuntaamme häirittiin viranomaisten taholta vuonna 2017. Joka vuosi paikallinen poliisiasema soittaa meille, kuulustelee ja kritisoi sekä vaatii minua olemaan julistamatta evankeliumia. Hotellit ja ravintolat tavallisesti torjuvat minut, jos yritän etsiä niistä työpaikkaa. He väittävät, että minulla on rikosrekisteri. Minun täytyy työskennellä ruokaloissa, joissa palkka on noin 30 prosenttia pienempi kuin isoissa ravintoloissa, joten minun on vaikea kasvattaa perhettäni. Hän kertoo myös, että poliisi on merkinnyt hänet kultin jäseneksi, jonka seurauksena mahdolliset työnantajat, jotka tarkistavat hakijan taustan, eivät halua häntä töihin. Koronaviruksen takia hänen tilanteensa on vaikeutunut entisestään, koska viranomaiset ovat sulkeneet ruokalat. Nyt hän auttaa ystäviään myymään käytettyjä autoja, mutta palkka ei riitä elättämään häntä itseään, vaimoaan ja kahta lasta sekä isoäitiä. Ja toinen uutinen kertoo meille, että kyseinen henkilö on hotellin kokki ammatiltaan, siis keittiömestari, mutta ei saa asiaan kuuluvaa työpaikkaa. Eli, eli tällaista, ja tämä uutinen tuli Kiinasta vielä, on hyvä huomioida, eli tämä tulee Kiinasta. Tämän henkilön kohdalta tämä uutinen. Hallitus on palauttanut takavarikoidun ajoneuvon. Tämä on vähän tämmöinen positiivissävytteisempi uutinen. Tämä tulee Sudanista, josta viime viikollakin meillä oli uutisointia. Tässä on lähteenä International Christian Concern ja tämä on tullut 30. päivä maaliskuuta eli uunituore uutinen. Sudanin uusi väliaikainen hallitus on ottanut askeleita kristittyjen vapautta ja rauhaa kohti. Menneellä viikolla hallitus palautti takavarikoidun maastoauton paikalliselle baptistiseurakunnalle karttumissa maan pääkaupungissa. Auto takavarikoitiin Sudanin turvallisuusviranomaisten puolesta vuonna 2012, kun auto oli menossa kartumista El Obeidin kylään. Kyseisellä matkalla autossa oli kyydissä opiskelijoita ja auto kuljetti joulumateriaaleja alueen kristityille. Maastoauton palauttaminen on selvä merkki hallituksen halusta päättää edellisen presidentin lietsoma viha kristittyjä kohtaan. Hallitus myös haluaa palauttaa takavarikoituja omaisuuksia seurakunnille, koska takavarikoinnit olivat laittomia. Tämä on kuitenkin vasta alku. On vielä kymmenittäin seurakuntien rakennuksia sekä tontteja, joita Bashirin hallituksen korruptoituneet virkamiehet takavarikoivat ja joita ei vielä ole palautettu. Mikäli omaisuutta ei palauteta, se pitää korvata sitten muulla tavalla seurakunnille. Jos hallitus lähtee tähän prosessiin, niin se on selvä merkki siitä, että se haluaa uskonnon vapauden kaikille kansalaisille. Näiden positiivisten uutisten aikana on hyvä muistaa, että seurakuntiin on kuitenkin kohdistunut hyökkäyksiä viimeisen neljän kuukauden aikana. Kolme seurakuntarakennusta on poltettu Etelä-Sudanissa, eikä ketään ole pidätetty näistä iskuista. Nykyhallituksen tehtävä on puuttua presidentti Bashirin aikaisen virkamiesten puolueellisuuteen ja pyrkiä suojaamaan uskonnollisia vähemmistöjä radikaalien hyökkäyksiltä. Tämä on toisaalta kyllä hyvinkin optimistinen tämä uutinen, kun mietitään sitä, että, että nimenomaan tuo Sudan on ollut niin villi länsi monella tavalla just näiden vainojen suhteen ja, ja muutenkin ne ihmisoikeustilanteet on ollut siellä aika rajuja. Ja nyt kun saadaan tällaisia uutisointeja, niin tämä on tietenkin tosi positiivista, että tämä väliaikainen hallitus on näinkin innokkaasti lähtenyt toteuttaa tätä uskonnonvapauden pyrkimystä. Pitkä matka siihen on edelleen, mutta alku on jo lupaava ja kyllä me halutaan Jeesuksen nimessä rukoilla tämänkin maan puolesta, että siellä tämä vaino voisi vähentyä ja, tietysti sinne voisi tulla sellainen ihan uskonnonvapaus kaikin tavoin, sehän on se ideaali tilanne. Vähemmistöryhmiltä kiellettiin apu Pakistanissa. Tämä on tullut myös 30. päivä kolmatta ICCltä tämä uutinen, joka toimii sitten meidän lähteenä tässä Suomen noksessa. Sunnuntaina 29. päivä maaliskuuta avustustyöntekijät kieltäytyivät jakamasta avustusruokaa videolla, jossa kristittyjä ja hinduja syrjittiin. Video sai välitöntä kansainvälistä huomiota sosiaalisessa mediassa. Tapaus osoitti selvästi, miten Pakistanissa syrjitään uskonnollisia vähemmistöjä. Uutiset syrjintätapauksesta saivat paljon huomiota, kun useat paikalla olleet perheet julkaisivat videokuvaa näistä tapahtumista Facebookissa. Näissä videoissa kristityt ja hinduperheet kertoivat, kuinka Seilani Welfare International Trust -järjestön työntekijät eivät suostuneet jakamaan avustusruokaa kyseisille perheille Karakissa jossa ruokaa jaettiin COVID-19-viruskriisin johdosta. Raporttien mukaan Pakistanissa todettiin ensimmäinen virustartunta helmikuun lopulla, kun Iranista Pakistaniin palanneella miehellä todettiin koronavirustartunta. Yli tuhat pakistanilaista on todetusti saanut koronavirustartunnan ja virukseen kuolleita on ainakin 11 tapausta. Kuitenkin jo 25 henkilöä on todetusti selviytynyt taudista ja he ovat toipuneet täysin. 21. päivä maaliskuuta alkoi Pakistanissa karanteeni, jolla halutaan estää viruksen leviäminen. Karanteenin takia maa on saattanut paikalliset vähemmistöt epätoivoiseen tilaan, kun he koettavat saada ruokaa ja elintarvikkeita. Laajan vähemmistöjen syrjinnän takia kristityt ja hindut ovat toisen luokan kansalaisia Pakistanissa. Syrjinnän johdosta nämä vähemmistöt on jätetty haavoittumaan asemaan koronaviruskaranteenin takia on toi kyllä todella sääli toi tilanne, että ei pystytä takaamaan kaikille kansalaisille samanlaisia oikeuksia ja sitten vielä tämmöiset avustusjärjestön työntekijätkin pyrkii harjoittamaan tämmöistä syrjintää ja puolueellisuutta, joten, joten kyllä olkoon meidän, meidän huokaukset Herran puoleen myöskin pakistanilaisten osalta. Ja kyllä tämä on on, on ikävä tämä tilanne, mutta me ei haluta voivotella näitä tilanteita. Me halutaan rukoilla elävää Jumalaa, joka on voimallinen toimimaan näissä asioissa, voimallinen muuttamaan asioita. Mä oon miettinyt ton Sudaninkin kohdalla ihan tässä viime aikoinakin, että noin on jo niin iloisia merkkejä uskonnonvapauden suuntaan jo Sudanissa, joka on kuitenkin voimakas muslimivaltio tai voimakkaasti muslimienemmistöinen valtio. Ja on hienoa, että siellä on pystytty ottaa näin selkeitä askeleita. Ja epäilemättä varmasti monet ja monet ja monet ihmiset on rukoillut tuon Sudanin valtion puolesta ja Herra on kuullut nämä rukoukset selkeästi mahtavalla tavalla. Ja kyllä meidän kaikkien täytyy tästä yhdessä innostua uudelleen ja uudelleen kantamaan näitä eri tilanteita rukouksiin. Ja niin kuin sanoinkin jo joskus, että ettei yhtään huonosti, jos jo silloin kun kuuntelet tätä Marttyyrien ääni podcastia ja tätä uutisosiota, jossa tulee näitä uutisointeja, niin ettei yhtään väärin, että siinä samalla jo Herran puoleen käännyt, kun kuuntelet ja rukoilet ja kiität yksin tai perheesi kanssa tai puolisosi kanssa tai kenen kanssa siinä oletkaan, niin, niin se on kyllä aivan hyvä välittömästi viedä näitä Herran tietäväksi ja Herran ratkaistavaksi näitä asioita. Tällaisia uutisointeja tällä kerralla ja nyt me mennään sitten henkilöteeman pariin ja meillä on mielenkiintoinen haastattelu Saksan marttyyrien äänen työntekijästä Manfred Mülleristä ja nyt päästäänkin sitten Hannu Lahtisen toimittamaan haastatteluun, jossa haastateltavana on Manfred Müller. Welcome to program uh, brother Manfred Müller from Germany. We are here in uh, Tusula with the uh, Voice of the Martyrs. We have an international uh, yearly gathering and uh, you are a missions leader of the Voice of the Martyrs in Germany. What if this is actually your first time in Finland, is that correct? What is your first impression here? Tervetuloa ohjelmaamme veli Manfred Müller Saksasta. Olemme nyt Tuusulassa Marttyyrien äänen vuosittaisessa kokoontumisessa. Olet Marttyyrien ääni Saksan toiminnan johtaja ja olet nyt ensimmäistä kertaa Suomessa. Millaisena Suomi on sinulle näyttäytynyt? Kyllä, tämä on ensimmäinen kertani Suomessa ja olen todella nauttinut olostani täällä. Olen monen vuoden ajan toivonut pääseväni tähän kauniiseen maahan. Metsät ja järvet, kaikki tämä on tosi upea. Menit myös kaksi kertaa erääseen kuumaan paikkaan. Miltäs tämä tuntui? Se oli oikein mukavaa. Päätin heti käyttää tilaisuutta hyödykseni ja kokeilla suomalaista saunaa sekä uintia saunan yhteydessä. Teit siis tämän siitäkin huolimatta, että ulkona oli vain muutama aste lämpöä. Kyllä, Ulkona taisi olla vain 7 tai 8 astetta plussan puolella. Menin tämän lisäksi vielä aamulla uudestaankin uimaan. Mukava kuulla. Voisitko kertoa meille, Manfred, kuka on Manfred Müller? Kertoisitko meille hieman elämästäsi? Millainen tausta sinulla on? Hmm, kuka on Manfred Müller? Synnyin Afrikassa ja kasvoin Pohjois-Saksassa. Olen yhdistyneen metodistikirkon pastori minun voimakkaasti on vaikuttanut menneisyydessä soihdun kantajien työ. Ennen kaikkea olen naimisissa upean naisen Bethin kanssa ja meillä on kolme yhteistä lasta, Marika, Timo ja Baker. He ovat 18, 16 ja 14-vuotiaita. Viimeisten vuosien aikana olemme palvelleet Saksan marttyyrien äänen kautta vainottua seurakuntaa. Mahtava kuulla. Olen kuullut, että olit kauan aikaa lähetyskentällä, missä ja millaisella tavalla palvelit lähetystyössä? Olimme opettajina yhdistyneen metodistikirkon raamattukoulussa Mosambikissa vaimoni Bethin kanssa. Palvelimme siellä kuuden vuoden ajan, kun koulutimme metodistikirkolle uusia työntekijöitä. No mikä on tarinasi vainotun seurakunnan auttamiseen? Miten se on alkanut? Se tuli yllätyksenä ja oli meille kuin ihme. Jumalan käsi ohjasi koko prosessia. Kun palasimme Mosambikista, me olimme hieman sekavassa tilanteessa, koska olimme koko elämämme ajatelleet ja valmistautuneet viettämään lähetyskentällä. Kuitenkin olimme puhumassa eräässä kirkkokuntamme konferenssissa, ja minulla oli raamattu tunti aiheesta ensimmäisen Mooseksen kirjan luku 14. Tämä ei ole mikään tunnettu raamatun kertomus. Kohta kuitenkin puhui siitä, miten Abraham vapautti Lootin vankeudesta. Päätin puheni sanoen, Veljet ja sisaret, meillä on vastuu auttaa uskon perhettämme. Muutama minuutti siitä, kun astuin tuolille saarnan jälkeen seurakunnan takaosassa, minulle tuli puhelu. Tässä puhelussa kysyttiin Manfred, tiedätkö marttyyrien äänijärjestön työn? Voisitko ajatella, että tulisit tekemään työtä vainotun seurakunnan hyväksi? Kysyin tätä vaimoltani ja kerroin hänelle koko tilanteen, miten olin saanut puhelun juuri puheen jälkeen, jossa vetosin seurakuntaan. Tästä lähti prosessi, jossa vaimoni ja minä yhdessä seurakunnan johtajien kanssa päätimme rukoilla, mitä tehdä. Koimme, että tämä on Jumalan kutsu meille. Tämän jälkeen emme ole katsoneet taaksemme, vaikka työ on ollut haastavaa. On mahtavaa kuulla, miten Herra 64 antaa nations, and communist like China, North Korea, Laos, Onko maailmassa ylipäätänsä on vainottuja kristittyjä? Kyllä heitä on paljon. Toki vaikea on antaa tarkkaa lukua, koska monesti he ovat maan alla. Kristillisyyttä vihamielisesti suhtautuvia maita on ainakin 64, joissa uskovat ovat toisen luokan kansalaisia. Tätä tapahtuu esimerkiksi muslimien ja hindujen taholta sekä buddhalaisten ja kommunistien taholta. Esimerkiksi Kiina, Laos, Pohjois-Korea ja Vietnam ovat tästä esimerkkejä. Tälläkin hetkellä näissä maissa on satoja tuhansia kristittyjä, jotka ovat vankileireillä tai vankiloissa. Vuosittain tuhansia kuolee. Uskonsa tähden. Miksi meidän tulisi auttaa? Ensimmäiseksi, koska raamattu sanoo niin. Meidän tehtävämme on lohduttaa ja auttaa kärsiviä Kristuksen ruumiin jäseniä. Toiseksi, me emme tiedä milloin on meidän vuoromme. Nyt jo länsimaissa tapahtuu voimakkaita muutoksia sekularismin kautta. Kun autamme vainottuja, opimme itse myös valmistautumaan kokemaan samaa. Kolmanneksi, Voimme rohkaistua ja innostua heidän uskostaan. Niin kuin Apostoli Paavali sanoi, että hänen vankeutensa tähden monet veljet saivat rohkeutta. Tämä on rukoukseni Suomen, Saksan ja kaikkien seurakuntien puolesta, että saisimme kristittyjä maahamme, jotka rohkeasti uskaltavat julistaa Jumalan sanaa. Niin, kun itse mietin tuloa marttyyrien äänen työhön, niin tapasin sinut Manfred Saksassa, ja minua siunasi se tapa, jolla esittelit vainotun seurakunnan asiaa. Myös erityisesti kutsuit nuoria mukaan tähän asiaan. Miten yleensä kutsut heitä mukaan vainotun seurakunnan auttamiseen? Kyllä, oli mielenkiintoista tavata sinut, ennen kuin tulit mukaan marttyyrien äänen perheen työhön. Me kutsumme opiskelijaryhmiä tai esimerkiksi naisten ryhmiä tilaisuuksiin, jossa puhutaan uskonnon vapaudesta. Pyrimme tekemään tilaisuudet ajankohtaiseksi ottamalla konkreettisia henkilöitä, jotka kokevat vainoa tällä hetkellä. Esityksen jälkeen meillä on 14 tai 15 pisteen työpaja, jossa on esineitä havainnollistamassa, mitä vainot tänä päivänä ovat. Tämän jälkeen lopuksi kysymme haastavan kysymyksen kaikilta osallistujilta. Tämä kysymys on haastava niin suomalaisille kuin saksalaisille tai kenelle tahansa Jeesuksen seuraajalle tänä päivänä. Kysymme, onko meidän uskomme jotain sellaista, että olisimme valmiit kuolemaan sen puolesta. Jeesushan itsekin totesi, että jos ihminen on valmis kadottamaan oman elämänsä, silloin hän löytää sen. Usein näyttää siltä, että vainotulla uskovilla on enemmän annettavaa meille kuin meillä on heille. Pitääkö tämä paikkaansa, Manfred? Tavallaan kyllä. En koskaan unohda erästä tilaisuutta, jota pidimme egyptiläisen vieraamme kanssa. Sanoma tuossa tilaisuudessa oli niin kohti käyvä, että monilla seurakuntalaisilla tuossa 2-300 hengen seurakunnassa oli kyyneleitä silmissä. Monet nyyhkyttivät. Kokouksena lopulla eräs seurakuntalainen nousikin ylös ja sanoi, että he eivät ole köyhiä, nämä ihmiset, jotka puhuvat, vaan me olemme köyhiä, hengellisesti köyhiä. Koskettavaa kuulla, te teette työtä monessa paikassa maailmaa Saksan marttyyrien äänenä. Mutta kertoisitko esimerkiksi kolme paikkaa, jossa erityinen fokuksenne tänä päivänä on? Tuohan on vaikea vastata. Meillä on projekteja 45 eri maassa, joissa on hieman yli 100 käynnissä olevaa projektia. Keskeisiä auttamisalueita ovat Egypti, lähi ja Pakistan. Mutta mitä pyrimme tekemään huolellisina Jumalan varojen talouden haltioina, joita ihmiset uskovat haltuumme, on se, että ohjaamme erityisesti tietyille alueille juuri ne varat, jotka ovat siihen tarkoitettu ja osoitettu. Siksi projektimme voivat olla jälleenrakentamisprojekteja harjoitettujen kirkkojen tähden, annamme lääkeapua, ajallista apua ruoan puitteissa, rakennamme orpokoteja ja niin edelleen. Tästä kaikesta seuraa se, että työmme on hyvin monimuotoista. Manfred, voisitko kertoa hieman työstänne esimerkiksi Egyptissä? Egypti on hyvin mielenkiintoinen maa. Siellä on laaja koptikirkko, joka on hyvin uniikki sekä omaa painotuksia ortodoksisuudesta. Tässä kirkossa on havaittavissa paljon herätystä ja tänä päivänä jotkut käyttävätkin tästä herätyksestä nimeä evankelinen koptilaisuus. Tämä seurakunta on ollut antamassa todistusta Kristuksesta suurten paineiden ja vainojen alla jo 1400 vuoden ajan. Tämä on marttyyrien seurakunta. He itsekin sanovat, jopa heidän arkipiispansa on sanonut, että meidän tehtävämme on olla antamassa marttyyrejä Kristuksen nimen tähden. Monet muistatte ne 21 miestä, jotka brutaalisti murhattiin Libyan puolella sen takia, että uskoivat Kristukseen. Kukaan heistä ei suostunut edes kuoleman edessä kieltämään Kristusta. Kuollessaankin hän vielä todistivat tappajilleen Kristuksesta ja hänen sanastansa. Mainitsit myös työstänne Pakistanissa. Voisitko kertoa hieman tästäkin? Pakistani on aivan erilainen maa. Siellä on selvä kristittyjen vähemmistö, joista monet ovat niin sanottuja nimikristittyjä, vaikka en pidäkään kyseisestä termistä, koska monet heistäkin ovat jopa kulttuurillisista syistä valmiita kärsimään vainoa. 2015 tapahtui eräs tapahtuma jossa kaksi voimakasta hyökkäystä tehtiin seurakuntia kohtaan Lahoren alueella juhana Badissa. Tapasimme näitä uhreja ja seurakunnan jäseniä. Vaikka he olivat kärsineet näissä hirmuteoissa, niin he eivät alkaneet pelkäämään, vaan monet heistä vain innostuivat seuraamaan Herraa ja halusivat antautua Herralle aivan uudella tavalla. He halusivat antaa uudelleen kaiken Herran käsiin ja julistaa evankeliumia kaikille ihmisille. Tämä, mitä olimme saaneet todistaa siellä, ei ole mahdollista inhimillisesti. Ainoastaan Jumala voi toimia näin pyhän henkensä kautta. Monet kysyvätkin minulta tänään, että miksi seurakunta ei kasva Euroopassa, esimerkiksi Saksassa tai Suomessa. Minä usein kerron, että vaikka se ei aina kasvakaan täällä, niin se kasvaa kuitenkin tietyissä maissa, esimerkiksi Iranissa, Kiinassa ja Pohjois-Koreassa. Näissä maissa Jumala nyt erityisesti toimii ja käyttää omiensa rohkeutta näissä paikoissa aseenaan. Minun rukoukseni on, että nämä todistukset sytyttäisivät meidän länsimaisen uskovien sydämet uuteen liekkiin, jotta voisimme olla haastettuja antamaan itsestämme enemmän Herralle. Tämä siksi, että Jumalan valtakunta saisi mennä eteenpäin myös meidän maissamme. Meidän tulee rukoilla vainotun seurakunnan lisäksi omien maidemme puolesta, että saisimme uudistua ja saada uuden nälän Jumalan sanan puoleen. Tämä kääntää myös ihmisten sydämet pois tästä kulutusjuhlasta, ja siten he saavat tulla Kristuksen luokse saamaan syntinsä anteeksi. Tämä on rukoukseni lännen seurakunnan puolesta. Kiitän veli Manfred ajastasi ja tästä haastattelusta. Herra siunatkoon sinua. Thank you, Brother Manfred, for coming to this program. May God bless you. Nyt mennään kuuntelemaan äärimmäistä uhrautumista kirjan ensimmäinen henkilö. Tämä äärimmäistä uhrautumista on kirja, joka on ikävä kyllä vain englannin kielellä tällä hetkellä julkaistuna VOM USA toimesta, mutta me ollaan suomennettu näitä päivittäisiä, tämä on ikään kuin tämmöinen päivittäinen hartauskirja, missä on jonkun vainotun kristityn tarina joltain aikakaudelta jostain päin maailmaa, ja tämä äärimmäistä uhrautumista kirja käy tosissaan päivä päivältä yhden tilanteen lävitse, yhden henkilön elämän lävitse, ja me aletaan käymään tässä kanssa Säännöllisesti marttyyrienääni podcastin taajuuksilla läpi näitä päivittäisiä henkilöitä. Toivottavasti tämä kaikki saa olla sulle oikein rohkaisevaa. Ennen kuin luen kuitenkaan tämän päivän henkilön, joka meillä on tässä kirjassa esillä, niin tämmöinen lyhyt koronavirustiedoite marttyyrienäänen työntekijältä Katja Bogmanilta. Hei, kuten olemme saaneet todeta koronaviruksen leviämisen myötä elämä näyttää nyt hyvin erilaisemmalta kuin hetki sitten. Sen vaikutukset ulottuvat myös vangeille kirjoittamiseen. Tällä hetkellä vankilistalla olevista maista posti kulkee ainoastaan Kiinaan. Muissa maissa vankina oleville ei siis juuri nyt voi lähettää tervehdyksiä. Jo aiemmin kerroimme, että postin kulku Iraniin on lakkautettu. Nyt postin sivuilla kerrotaan sen johtuvan kansainvälisistä pakotteista, joten Iranin suhteen tilanne ei välttämättä muutu koronan hellitettyäkään. Tilannetta voi seurata postin sivuilta. Nyt on kuitenkin hyvä aikaa kirjoittaa kodeissa vangeille ja tervehdykset voi postittaa sitten, kun elämä palautuu jälleen normaaleihin uomiinsa. Siunaavin terveisin Katja Pookman. Eli tosi ajankohtainen ja hyvä huomio marttyyrien äänen kaikille työmuodoissa mukana oleville että tämä vangeille kirjoittaminen, johon me halutaan kaikkia tietenkin kehoittaa, niin se on nyt tällä hetkellä hieman haastavaa, joten kirjoita vangeille, mutta lähetä posti vasta sitten, kun tilanteet palautuvat normaalimmiksi. Eli tällainen tiedote tästä koronavirustilanteesta, miten se vaikuttaa tähän marttyyrien äänen ikään kuin päivittäiseen työhön. Äärimmäistä uhrautumista kirjan ensimmäinen henkilö on turkkilainen Erkan Sengul. Luetaan Erkanista todistus, joka on tosi siunaava. Kun Erkan Sengul antoi elämänsä Kristukselle Turkin muslimivoittoisessa maassa, monet näkivät sen selän kääntämisenä omalle maalleen ja perinnölleen. Sanoessaan tekevänsä mitä tahansa Jumalalle, hän tarkoitti sitä. Mutta miten nyt? Erkan istui pimeässä ja kosteassa vankisellissä muiden vankien keskellä. Paikallinen poliisi oli pidättänyt hänet sanoen, että hän loukkasi islamia jakamalla kristillisen kustantajan tuottamia kirjoja. Erkan rukoilija huusi Jumalan puoleen, että saisi avun. Hän tiesi, että ei ollut tehnyt mitään väärää, eikä hän ansainnut tätä. Sinä sanoit, että tekisit mitä vain puolestani. Tarkoititko sitä? Hän kuuli kuiskauksen. Murtuneena Jumalan edessä Erkan itki ja sanoi Jumalalle, että kyllä hän tarkoitti sitä, mitä oli luvannut. Erkan alkoi saarnata kolme tuntia päivässä ollessaan vankilassa. Hän ymmärsi olevansa vankilassa, koska Jumala avasi siellä hänelle uuden työkentän. Erkan oli lopulta vankilassa 30 päivän ajan, jonka aikana silmin näkiä oli kertonut poliisille, että poliisiviranomainen oli pakottanut Erkanin kirjoittamaan lausunnon, jonka tähden hänet oli vangittu. Nyt tuomarikin sai todeta, että ei ollut olemassa mitään pitävää todistetta rikoksesta Erkanin kohdalla. Erkan on jatkanut todistustaan vapaaksi päästyäänkin. Vapautumisen jälkeen monet Erkanin vankilatoverit ovat tulleet käymään seurakunnassa kysymässä siitä Jumalasta, joka antoi Erkanille rauhan vankilassa ollessaan. Erkan edelleen jakaa iloiten kristillistä kirjallisuutta, vaikka tietää voivansa joutua joskus taas vankilaan. Eli tällainen päivittäinen todistus jostain vainotusta kristitystä eri puolelta maailmaa. Tässä kirjassa tosissaan on 365 todistusta, ja nämä voi olla ihan eri vuosisadoilta nämä todistukset, jopa eri vuosi vuosituhannelta, ja sen takia nämä on tosi ajankohtaisia ja mielenkiintoisia, että me saadaan semmoinen tosi hieno historiallinen käsitys myöskin siitä, että mitä vainot on merkinnyt Jeesuksen seuraajille tässä vuosi satojen ja tuhansienkin saatossa jo tässä kohtaan, ja nämä kaikki on meille tarkoitettu siunaukseksi ja rohkaisuksi, joten mekin tullaan ottamaan näitä aina säännöllisen epäsäännöllisesti tässä Marttyyrien ääni podcastissa näitä vainottujen kristittyjen todistuksia tästä äärimmäistä uhrautumista kirjasta. Joten tällainen Erkan Sengulin todistus meillä oli lähtölaukauksena ja tulevaisuudessa sitten lähdetään käymään tuota kirjaa eteenpäin tasasta tahtia. Joten tämä oli meidän ensi äärimmäistä uhrautumista kirjaan. Tule mukaan Marttyyrien äänitoimintaan. toimintaan. Tilaa ilmainen lehtemme numerosta 040 55 22 309, tai sähköpostitse osoitteesta info at vomfinland.fi. Voit osallistua vainotun seurakunnan tukemiseen rukouksen kautta, tukemalla projekteja taloudellisesti, kirjoittamalla uskonsa tähden vangituille ja osallistumalla vetoomustoimintaan. Vielä on loppusoiton aika, koska me halutaan tiedottaa meidän tulevista tapahtumista ja tilanteista, että pysytään ajan hermolla Meillä on ollut tämä ihmisten kalastajiksi troolarin avulla kampanja käynnissä ja en siitä sen enempää nyt tällä kertaa kerro, koska se on meillä kyllä kattavasti ollut esillä viimeisen kolmen viikon aikana Marttyyrien ääni podcastissa, mutta joka tapauksessa tämän kampanjan kautta me halutaan olla tukemassa Indonesiassa olevaa evankelista koulua, josta monet nuoret Jumalan valtakunnan palvelijat lähtevät julistamaan evankeliumia saavuttamattomille alueille, jossa he kohtaavat vainoa. Ja me halutaan marttyyrien äänenä olla tukemassa tätä koulua siten, että heistä voisi tulla taloudellisesti riippumattomia avustuksesta mahdollisimman pitkälle. Ja meidän tapamme auttaa on olla käynnistämässä tämmöistä trollarikampanjaa, ja mä haluan tässä kohtaa kiittää taas kerran monia teistä, ketkä olette lahjoittaneet tähän trollarikampanjaan. Me ollaan hienolla tahdilla kyllä saatu tähän varoja, vaikka vielä ei ihan puolessa välissä olla. Mutta meillä on tarkoitus kerätä 60 000 euron edestä Suomesta kristityiltä vapaaehtoisia lahjoituksia, joilla me voitaisiin sitten olla ostamassa trollarivenettä tuolle koululle, jotta he pystyisivät sillä sitten kalastamaan, myymään kalaa. Ja kalan kautta myös itse elämään siellä koulussa paljolti, joten tällainen kampanjahan meillä on ollut käynnissä. Kiitos kaikille teille, jotka ootte uhranneet omastanne ja osallistuneet tähän kampanjaan. Muistutan myöskin kaikkia meitä siitä, että meillä Marttyyrien äänessä on semmoinen työmuoto kuin Vom Sisaret, Voice of Martyrs Sisaret. Ja tämän työmuodon tehtävänä on nostaa esille erityisesti vainottuja naisia ympäri maailmaa. Ja tässä VOM-sisarten työssä on semmoinen sykli, että joka kuukauden ensimmäisenä maanantaina tulee aina uusi rukousaihe. Eli joku vainottu nainen, jostain päin maailmaa on esillä, hänen elämästään on siinä sitten kerrottu tarkemminkin ja siitä työstä, mitä hän tekee ja mitä hän on kokenut. Ja sitten siinä on semmoisia mahtavia, hienoja tapoja ja semmoisia innovatiivisia ideoita, joiden kautta voidaan sitten auttaa mielenkiintoisella tavalla ja rohkaista näitä vainottuja naisia sitten kuka milloinkin onkin tapetilla tai ketä nainen on juuri sinä kuukautena sitten erityisesti tapetilla. Ja tämän sanon siitä syystä, että ensi maanantainahan on kuukauden ensimmäinen maanantai ja silloin tulee uusi vom sisarten rukousaihe. Ja löydätte sen rukousaiheen, kun menette sinne www.marttyyrienaani.fi nettisivulle niin sieltä voitte käydä katsomassa tämän uuden rukousaiheen. Kun mennään viikolla eteenpäin tilaisuuksia, niin tietysti on ensimmäisenä huomiona todettava, että koronavirusepidemian johdosta mehän emme pysty, emmekä tietenkään pidä mitään e tällaisia fyysisiä tilaisuuksia, että me lähdettäisiin paikan päälle pitämään teematilaisuuksia. Tämä on tietenkin sääli, koska marttyyrien ääni on aina ollut tunnettu hienolla tavalla näistä teematilaisuuksista, mutta nyt me emme tietenkään voi sitä tehdä, ja siitä syystä me ollaan kiitollisia, että meillä on radion ja television kautta mahtavia väyliä käytettävänä, jonka kautta tuoda tätä vainotun seurakunnan asiaa esille. Huomenna neljäs päivä huhtikuuta kello 15.00 Radio Delta tulee radio-ohjelma, jonka nimi on Ainoa tapa taistella vainoa vastaan, on rukoilla. Tässä Hannu Lahtinen haastattelee kolumbialaista Mariaa, joka tekee sissien keskellä Jumalan valtakunnan työtä nämä poliittiset alueet tai nämä poliittiset tilanteet tietyillä alueilla on erittäin herkkiä Kolumbiassa ja siellä on kristitty ja sitten tapettu näiden tilanteiden johdosta ja tämä Maria Sisar on erittäin rohkea Jumalan sana julistaja ja hänestä saadaan sitten tuossa haastattelussa kuulla. 7. päivä huhtikuuta, eli ensi viikon puolella kello 18.15 Radio Patmokselta tulee äänen radio-ohjelma, jonka nimi on Ompelemalla uuteen tulevaisuuteen. Tässä kerrotaan Nargus-nimisestä kristitystä naisesta, joka asuu Pakistanissa, ja tämä on tosi mielenkiintoinen. Tässä kerrotaan hänen taustansa ja myöskin siitä, sitä hintaa, jota hän on joutunut maksamaan Kristuksen seuraamisen tähden. Joten tällainen on tulossa sitten ensi viikolla Radiopatmokselta. Tasan viikon päästä TV7:ltä tulee, eli 10. päivä huhtikuuta tulee ohjelma 21.15. Siellä Hannu Lahtinen haastattelee marttyyrien äänen tuoretta jäsentä Kasper Mäkistä ja tämän aiheen nimenä on Totuus Jihadista. Tässä lukee tekstinä nätisti näin, että islamilaiset terroristijärjestöt julistavat pyhää sotaa jihadia toisin uskovia kohtaan. Jihadin nimissä he tekevät järkyttäviä veritekoja ja oikeuttavat ne islamin pyhillä teksteillä. Toiset taas sanovat islamin olevan rauhan uskonto, mutta mitä islamin omat kirjoitukset asiasta sanovat? Eli tämmöinen mielenkiintoinen TV-ohjelma tasan viikon päästä TV7.21.15. Me ollaan tiukkaan pakettiin puristettu paljon asiaa, paljon on varmasti miettimistä tämänkin Marttyyrien ääni podcast-jakson jälkeen ja Mikäli haluat ottaa meihin yhteyttä, niin pystyt sen tehdä sähköpostitse info at vomfinland.fi tai sitten kun meet www.marttyrienaani.fi, niin löydät sieltä meidän toimiston puhelinnumeron, jonka kautta saat sitten meihin yhteyttä ja mielellämme palvelemme sinua, kun otat meihin yhteyttä. Näihin tunnelmiin päätämme tämänkertaisen jakson ja toivotamme Jumalan runsasta siunausta. Kerro marttyyrien äänen toiminnasta omassa seurakunnassasi ja kutsu työntekijämme puhumaan seurakuntaasi tai rukouspiiriin. Ota yhteyttä numeroon 040 55 22 309 tai sähköpostitse info at bomfinland.fi.